Terve, terve. Tässä on taas Korreli. Siitä on pitkästä aikaa, kun mä en tiedä viimeksi videon syynä taas on ollut sen, että en ole oikeastaan jaksanut, eikä ole ollut mitään aihetta. En ole keksinyt sellaista aihetta, mistä oikeastaan itse tykkään. Kun itse taas en kauheasti tykkää PvPstä ja sitä on vähän tylsä näytellä ihmisille ja muutenkin tavaroiden näyttöinen niin muille pelaajille vähän tylsää, koska se ei hyödytä niitä pelaajia, varsinkaan kun suurin osa mun esineistä ei ole rareja. Mikä siis videon aiheena on, niin videon aiheena on juuri vähän aikaisesti julkaistu Shadowgates, tarinan jatko ja tuo sitten, no joo, se pääasiassa. Vähän aikaa sitten myös julkaistiin Shadowfall Commander package, joka tulee 5000 Adventure Coinsin mukana, muistaakseni kun ostaa. En tiedä, onko mitään muuta vaihtoehtoa sitten muuta keinoa hankkia sitä sitten. Ja joo, ja tuli sitten tuohon bottien pysäyttämiseen tuo Phase 2 tässä shop-luodaamisessa, eli joo, kaupan avaamisessa. Eli testasin itse asiassa tätä Phase 2. Eli siinä siis botin käyttäjä lentää serveriltä pihalle, jos hän yrittää avata kauppaa botin avulla. Ja minä testasin sitä Dark Mystic Blue-versiolla. En mainosta sitä sen takia, että hankkisitte sen ja alkaisitte bottaamaan, vaan sen takia, että voitte itse testata ja todeta sen, että se pitää paikkansa. Ja se on testattu Dark Mystic Blue-versiolla. Se kirjoitetaan näin. Dark Mystic Blue. Kuitenkin. Niin. Nyt alkaa bottaamaan. Juu, tosiaankin. Ensimmäinen face oli siis se, että siinä siis tuli vain ilmoitus, että shoppia voi avata. Ja nyt toinen on sitten se, että lentää serveriltä pihalle minuutin ajaksi. Tulevaisuudessa tulee sitten olemaan bannit, eli porttikielto serverille todennäköisesti. Eli ei kannata harrastaa tällaista, koska pottaaminen tulee loppumaan todennäköisesti, ainakin uskoisin. Mennään sitten itse aiheeseen, eli tosiaankin. Joo, tosiaankin sanon tässä vielä, että olette ehkä huomannut, niin level cap on noussut 55-60 ja minulla on itse 57 leveli nyt ja kohta 58. Vielä 25%, mutta kuitenkin Doomissa ollaan käyty ja nyt mennään siis Shadowgatesiin, mutta sitä ennen Shadowfalliin. Jos ette tiennyt vielä, miten niin questeihin pääsee, koska joillakin voi tulla sellainen juttu, että niin ei pääse, niin joudut ensimmäisenä menemään Gravelynin luokse ja sitten tekemään pari questia tosta noin tollain sitten tollais on siinä. Ja noin, ne questit siis tulee tosta. Voitte katsoa Aguwikistä sitten tietoa enemmän. Mä menen Shadowgatesiin tänne sen takia, ettei siellä ole muita pelaajia. En tiedä, onko hyvä idea. Skipataan tämä. Otetaan ensimmäinen questi. Stolen Keys ja siinä tapetaan rogueita. Mennään tappamaan rogueita siis. Tässä aika pitkä matka noihin rogueihin, mutta onneksi tuossa toi pää, että voi painaa niistä questeistä, tai siis avata questi menun sitten. Skipataan tämäkin, siinä on rogueita. Neitä tapetaan, niillä on aika paljon healttia, mutta ei siitä kannata välittää. Kimppuu vaan. Nyt en saanut kyllä yhtään mitään tuolta roguelta. Nyt tuli tuolta. Täällä on lisää. Sitten seuraavaksi tuleekin noita Shadow Makeja sitten. Vai oliko ne Shadow? Ei, Car of the Magea. Questi suoritettu. Ja sitten mennään seuraavaan questiin. Tapetaan Magea vähän. Joo, en ole näitä questeja tehnyt vielä. Teen ensimmäistä kertaa, sinne meni Magea. Ja noin sitten lisää Magea. Saattaa olla vähän helpompi verrattuna tuon edelliseen questiin, koska nämä itse mitään toi tulevan aika lailla 100% droppeja. No nyt ei ole tullut tuonne yhtään magia vielä, eikä varmaan täälläkään ole vielä yhtään magia. Täällä tätä on varjoreita sitten.
Niinpä näkyy olevankin. Kuitenkin. Tämä questkin on kohta suoritettu ja nyt se on suoritettu sen enempää hakkaa. Jaa, siinä oli automaattinen. Jaha. Skipataan tuo. Seuraavaksi tapetaan varjoreita. Ainakin näin nopeasti kun luin, sitä tavataan tuo. 10 varjoria, aika paljon. Toivottavasti niitä sitten on täällä paljon kanssa. En haluaisi hakata paria varjoria vaan tässä. On niitä täällä tarpeeksi. No noi ei kyllä tahtonut kuolla oikein. Kuolemassa ainakin aika vähän on tehnyt tuohon damagea, kyllä täytyy sanoa. Sitten mennään tänne, mana ei ole vieläkään lopussa. Tapetaan nyt tästä tämä. Tappamaan, en kohta täytyy ottaa healttia, koska on kuolemaisilla. Niin. Noin, manaakin alkaa loppumaan. Kun on liian vähän vihollisia. Nyt saa ehkä manaa vähän lisää. Sitä enemmän vihollisia, sitä enemmän manaa. Ihan helppoja hirviöitä. Questi kohta suoritettu. Nyt karkuun, koska en tee hyödy mitään muuta. Noin. Ja sitten täytyy rukueita. Voi voi. Taas. Jaa. En pääsekään tuonne vielä. Sinne ei päässyt, täytyy mennä tappamaan rokueita, siis tällä pääsee nopeasti. Näin ikään. Yllättävän pitkä matka kyllä. Mielestäni. Joo, tämä eventti tai tämä tarina jatkoi nyt ei ole mikään ihmeellinen, ei kauhean pitkäkään, eikä viholliset kannut pahoja, niillä on jalttia vaan aika paljon, mutta muuten ihan helppoja näyttää olevan, näyttäisi olevan. Tosiaankin. Oi voi, kylläpä niillä on healttia. No niin, noin tuli uudestaan. Mä vähän veikkaan, että seuraavaksi pitää tappaa noita mageja. Corrupted mageja, en oo kattonut kuin STO vielä, mutta vähän tuntuu, että pitäisi tappaa niitä seuraavaksi. Ne varmaan kauhean väärässä. Kuin tilauksesta. Noin. Mitäs vielä? Jaa, näet kyt full set just tuo sydäntö. Jaha. Niin tapettukaan mageja. Mutta liittyy tavallaan mageihin tämä questi. Ihan ovella questi. Ei ole vaikea arvata, mitä tässä tehdään. Mä ajattelin myös jotain tällaista. Ei ollut auto.
questien suorittamista. Jännä juttu. Dogblocken. Jaha. Nyt kuitenkaan. Katsotaan sitten. It looks like our enemies have formed schools before you can unit to defeat the magus. Ah. Voi voi. Tästä vetää magia. Jaa, täytyy lähteä taaksepäin. Tämähän selvä. Pitihän niitäkin tulla tappumaan. No, ei voi mitään. Sitten varmaan tapetaan. Tökkii joka paikkaa. Tai tökkää ukkelia jumi. Jaa, juu. Niitä makeja. Kauheesti kyllä on. Pääseekö nyt takas? Ei varmaan pääse. Pääs sinne, joten mä kyllä sinne jaksa millään mennä. Oliko se ihan varmasti niin, että tapetaan makeja pelkästään? Kyllä se oli mage. Kai sitten täytyy mennä magea tappamaan sitten. Huff. Aa, se käy kimppu. No mitään pahaa tehnyt. Uskomatonta. Hello, no ne kuoli kyllä yllättävän nopeasti. No, niin kuolee nääkin. Älytöntä juoksemista tää ainakin on tää quest. Se on tullut selväksi. Tässä voittaa vähän aikaa manaa. Ja healttia kun. Niin tulihan ne uudestaan. Oh. Vielä yksi kuitilauksesta. Nyt vaan questi suoritettu. Häh, siellä on joku. En tiedä mikä siellä on. Tii varmaan joku barrieri tuhota, niin... No varmaan se mikä siellä on. Mitä ihmeellistä tässä questissä varmaan sitten? Mä ajattelin myös. Tuhoudu. Ai, Chaos Rank tuli 4 siinä. Käsin tehdään sitten. Tästä täällä tehdään. Jaa. No tässä taitaa olla sitten tässä tämä questi vai? Mahtaisiko olla? No, sikä siinä sitten. Jos healtti riittää vaan, niin kaikki on hyvin. Sen nimi on Corruption. Ihan hieno nimi. Tuhoudu. No niin. Mana loppuu kyllä. Toi iskee liian huonosti. Tai liian hitaasti. Yhdyn. En ehtinytkään. Joo. Se oli siinä. Ne kuestit oli siinä. Mitä täällä shopissa sitten on, niin katsotaan vesikin vielä. Tällainen hieno miekka. Merkee esineitä siis. Aika hienoja kaikki nämä tietysti ovat. Aika tyylikästä naurettava. Ihan mukavia. Ei kauhean kamalia ainakaan. No joo, no ei tollasia aika hieno osa ainakin. No joo, tosiaankin tää video oli tässä. Ja tota noin. Joo, loppu.